Hyvät ihmiset, tänään mulle selviää, miten ja milloin mä kuolen. Tai no, luultavasti ei. Tai itse asiassa, mä en ole ihan varma. Toivottavasti ei. Mä en halua tietää, miten mä kuolen. Se, miten tänään tapahtuu, mä menen ennustajalle. Se on se juttu. Mä menen ennustajalle. Ennustaminen. Sillä tarkoitetaan enteiden tulkitsemista, joilla voi olla myös uskonnollinen ulottuvuus. Tai ainakin näin sanoo Wikipedia, a.k.a. ennustaminen meinaa, että katsotaan ihmisen tulevaisuuteen. Tänään ennustusta työkseen tekevä selvännäkijä Tarja Sahari tulee ennustamaan mulle mun tulevaisuuden. Tai ainakin jotain sinne päin. Mä en tiedä, miten tää homma tulee käytännössä toimii. Mä en tiedä, mitä tästä paljastuu. Paljastuuko tästä minun synkimmät salaisuudet. Mutta mä oon avoimin mielin. Mä oon aika skeptinen ihminen. Mä en hirveästi usko tämmöisiin henkimaailma-juttuihin. Mutta mä yritän olla avoimin mielin ja ottaa vastaan kaiken, mitä tää kokemus tuo tullessaan. Joten hyvät ihmiset, tärisevin käsin, no on aika stabiilit. Nyt on tullut mun aika kohdata mun tulevaisuus ja ottaa vastaan kaikki se, mitä se tuo tullessaan, oli se kuinka p***kaa tahansa. Eiköhän lähetä ennustajalle. Let's go! Me ollaan saavuttu tänne Kirkkonummelle. Tässä on Tarja Sahari. Sä oot, okei, mikä on oikea termi? Ennustaja, selvän näkijä. Yhdellä hännällä. Selvänäkijä. Selvänäkijä? Onko? On. Mitä selvänäkijä sit niin kuin tarkoittaa? Mä menen sun energioihin. Ikään kuin sukellan sinne sun energioihin ja katson, mitä sulla on ollut tällä ja sekä tämän hetken tilanne ja tulevaisuus. Kuinka pitkään sä oot tehnyt tätä duunia? Ihan työkseni 30 vuotta. 30 vuotta? Mä oon pisimpään Suomessa varmaan, joka nimenomaan työkseen tätä tehnyt. Voiko tätä ammattia tehdä ikään kuin kuka tahansa? Onko tämä silleen synnynnäinen homma vai voiko tähän kouluttua? Joo, pystyy kouluttautumaan. Kyllä siinä täytyy olla taipumusta. Pystyykö mustakin tulee selvänäkijä, jos mä vaan tarpeeksi yritän? Jollain tasolla ihan varmasti. Ja parantaja melkein kaikista. Ajattelin, kun lapsi satuttaa ja äiti laittaa käden päälle vähän puhaltaa, niin pipi menee pois. Kaikilla meillä on se siellä jotenkin sisäänrakennettu. Mä oon aika skeptinen ihminen tällä niin luonnostaan, että mä oon kaikkeen tämmöiseen, mä oon vähän silleen niin varautuvasti, mutta mä yritän pitää avoimen mielen. Niin onko mua helpompi vai vaikeampi lukea? Ei sillä ole mitään väliä. Okei. Okay. Onko sulle tapahtunut koskaan joku tämmönen, että henkilö on tullut ja sitten olette alkanut tekemään, mitä teette, ja sitten yhtäkkiä tapahtuu jotain niin ihan verhot syttyy tulee tai jotain muuta vastaavaa? Ei sellaisia, mutta mennään. Joskus tulee ne kuolleet omaiset yhtäkkiä seisoo siihen, ne näkyy. Ja näkyy? Miten ne niinku? No näin samalla tavalla, kun sä ajattelet, että esimerkiksi voikukkaa, ne tulee sellaisina. Tässäkin kävelee varmaan joku äijä nyt niinku ohi vaan. Ja joku mummo sun vieressä seisoo, täällä huivi päässä, tää lyhyt tämmönen, mistähän 100 vuoden takaa tällainen pitkä hameenirkoinen. Joku varmaan sun sukulainen, siinä se seisoo. Siis tässä nyt? Niin, sun vieressä se. Mitä? Henkimaailmasta joku mummeli. Siinä on kielokimppu kädessä. Kysy joltain sukulaiselta, että kuka täti mummo keräs kieloja tai tykkäs kieloista. Miten sä nyt niin kuin näet, että jos tässä on joku henkilö, niin näetkö sä hänet niin kuin ihan? No niin, kerron sulle, että niin kuin voikukka tai päivänkakkara, se tulee sellaisen. Se on enemmän tuossa sun polven kohdalla siinä, siitä vähän eteenpäin. Eli sulle ei ikään kuin ikinä tylsää, jos sä vaan niin oot täällä. Voit vaan nähdä silleen, joo, niin moro. Onko sulla ikinä ollut ketään asiakasta, jonka kohdalta sä oot nähnyt jotain niin todella, todella pahaa? En ole nähnyt. Et ole? En mä halua nähdä mitään semmosia. Mä oon pyytänyt, että henkimaailma ei näytä mitään semmoista. Okei. Okay. Jos näkee, että joku oikein vakavasti sairastaa jotain, niin mä kehotan lääkäri. Mä voin huokasta helpotuksesta siitä, että mä en näe tänään, että miten mä kuolen. En minäkään. Mikä on nyt se, mitä me tullaan tänään tekemään? Tai mitä sä tulet tekemään mulle? No katson taroteista sun tulevaisuutta. Okei. Okay. Voiko se nähdä mahdollisesti, että musta tulee miljonääri tai jotain tämmöistä? Mahdollisesti. Mä haluan päästä näkemään, tuleeko musta rikas ja Hollywood-tason näyttelijä. Okei, okay, no. Lähdetäänkö lukemaan mun tulevaisuutta? Juttelun jälkeen me istuttiin pöydän ääreen ja Tarja alkoi ennustaa mulle, mitä mun tuleva vuosi tulisi pitää sisällään. Me tehdään nyt siis tarotkortti luentaa. Mä teen tässä vuoden. Tästä eteenpäin tuleva vuosi sulle. Okei, okay, no lähdetään vaan tekemään. Mikä sua sitoo rajoittaa
tässä nyt sun elämässä? Haluaisin olla vähemmän stressaava. Mutta onhan sulla kaikki ihanaa. Taloudellista hyvinvointia ja rakkaus näkyy täällä. Ja vanhoja asioita jää pois ja uutta alkua. Tällä hetkellä tämä on musta hyvin rauhallista etenemistä. Sulle annetaan aikaa miettiä, kuunnella alitajuntaa ja tunteita, että mitä sä oikeasti haluat. Tämä henkimaailmakin näkyy täällä. Tämä on aika jännä kyllä. Sulla on sä oot intuitiivinen. Mä näen, että sä oot tosi herkkä, intuitiivinen ja vaistoot asioita, tiedät asioita. Kyllä mä omasta mielestä koen, että mulla on aika hyvä intuitio. Kyllä tää näkyy myös, että sä oot tässä on ostamista, myymistä, talouteen, materiaaliin liittyviä. Sä oot sit ostanut nähtävästä asunnon tai... Joo. Täällä on myös, että sä tykkäät, että ihmiset puuttuu sun asioihin, utelee. Sä itse koetat tässä työkuviossa ja ihmissuhteessa pitää asiat tasapainossa. Ja pidät, mutta joku siellä taustalla koko ajan vähän myrskyä häiritsee. Mutta sitten näkyy rakastavaiset. Sulla on täällä joku ihana rakas. Kyllä, ainakin toivottavasti en ole hirveästi vielä sohvalla joutunut nukkumaan. Mutta täällä aika ajoin tullut semmoisia, että miten mä selviin, miten mä pärjään. Mites tää sun kumppani, kuinka intuitiivinen, kun tässä näkyy tämmöinen hyvin... intuitiivinen, herkkä nainen. Täällä on kyllä tämmönen kaunis seksuaalinen nainen, joka näkyy. On sulla ollut välillä vähän halipula. On nyt tarkkana tunteen sun parisuhteen kanssa. Et mites kun mä näen tässä jotenkin vähän vieraantumisen tunnetta? Eikö sulla ole aikaa sitten vai ootte sitten erikseen sitten tuossa toukokesällä? Sä käyt kyllä aika rankkoja oman varjopuolen kohtaamisia läpi. Jotenkin sä oot sidottu kahleissa, et ole vapaa menemään, tekemään. Voi olla, että seksuaaliset halut koet määräävänä, että sinun kaikki tulee. Mut täällä on nyt jotain sitten, että on tarkkana, että on parisuhteessa kanssa. Vuodenvaihteessa molemmin puolin vuodenvaihdetta. Täällä on iso helpotus. Okay. Toi, mikä liittyy sun rakkauteen, haluihin, seksuaalisiin tarpeisiin, niin kyllähän sä haluat makkariin kuin kurkkaan, niin haluat, että asiat hoidetaan rehellisesti ja pidetään tasapainossa. Ja tietysti kihloissa, oot sä menossa naimisilta. Onko sä ajatellut, halunnut? Ootko sä halunnut? Se voi olla, että hän on jotain tämmöistä, tiedätkö? Tämä henkimaailma kyllä näkyy täällä voimakkaasti. Tämä on semmoisen henkisen kasvun aikaa sulla. Millä tavalla se näkyy? Tässä se näkyy, että sulla on samahenkisiä ystäviä myös. Mutta tänne on tulossa taas joku uusi juttu tämän kesän aikana. Pitääkö minun tietää jo nyt, että mikä ei, se on? Okay. Ei. Mutta koko ajan näkyy näitä ideoita, suunnitelmia. Ja... Eli kesällä tulee jotain uutta. Sä teet tämmöisiä pitkän tähtäimen suunnitelmia vähän väliä. Ja ihan hyvä tehdä. Nyt on ne 50 mennessä, niin sun pitää olla se miljonääri nyt sitten. Sä... Nice. Mitä 26 vuotta? Ei sulla ole aikaa tahkota tässä oikein kunnolla. Ja jos mä en ole 50-vuotiaana miljonääri, niin mä oon pettynyt. Pystyykö sä näkemään jotenkin korteista esimerkiksi jotain niin kuin lottonumeroita? Ei. Mä olisin laittanut varmaan itse. Korttiluennan jälkeen Tarja näytti mulle vielä astrologiakortteja sekä kristalliheiluri, jonka pitäisi kuulemma antaa vastaukset kaikkiin kysymyksiin, mitä sille esittää. Mä oon ohjelmannut tän niin, että oikealle on kyllä, vasemmalle ei ja sitten ehkä on edestakas. Eli mä pystyn kysyä siis tolta ja sitten se antaa vastauksen. Joo. Tuleeko minusta miljonääri? Ehkä. Kato, se heilu edestakas. Tuleeko loppuvuosi ole hyvä mulle? Tulee. Lähtee oikealle pyöriin. Tää itse tosta kivestä kiinni ja pidä kyynelpää, että se on vakana käsi. Onko mä tällä hetkellä Tarjan luona? Ehkä. Näytä mikään oikealle. Tää kyllä. Pieni kyllä tulee. No näytä ei. Vasemmalle oli siis ei. Tykkääkö Alisa oikeasta mun kokkauksista niin paljon kuin se sanoo? Tykkää. Kyllä se tykkää. Nice. Hyvä. Okei. Tuliko hikipintaa? Tuli nyt pieni hikipintaa, mutta onneksi se oli tarpeetonta. Oliko se siinä? Nähtävästi. Miltä nyt tuntuu? Tämä oli uusi kokemus. Mä oon yllättynyt, miten niin kun totuudenmukaista juttua tuossa tuli. Mä jään odottamaan, että käykö nämä kaikki toteen, mitä sä sanoit. Ja varmasti käy. All right. Kiitos paljon Tarja, että päästiin tänne ja... Kerroit mulle mun tulevaisuuden. Mä en saanut tietää, miten mä kuolen. Mut ehkä ihan hyvä. Mä en oo ihan varma, mikä tää loppupäätelmä tässä videossa on. Opiks mä jotain? En oo ihan varma. Mä en nyt lähettäis tekemään mitään päätelmiä, että tämä on totta tai tämä on taru. Saatte itse tehdä omat päätelmät. Saatte itse mennä kokeilemaan. Ja oman kokemuksen kautta sitten tehdä omat päätelmät. Kyllä tossa oli niinku monia asioita, mistä mä olin sen, että hei, kyllä mä niinku, joo, okei, okay, joo.
näen itseni tuossa, mutta kyllä siellä oli kans semmoisia juttuja, että no en mä nyt tiedä. Ei tää nyt tehnyt musta mitään selvännäkijä uskovaista, mutta kokemuksena oli hyvin mielenkiintoinen, jos ei muuta. Tässä tuli siis puheeksi, että Alisa olisi jotenkin vähän tyytymätön tähän suhteeseen tai muhun. Pitäisikö mun soittaa sille? Onko se palaverissa? Sop! Okei, eli sä et ole palaveri. Mä kävin tuolla ennustajalla. Joo. Ja yksi juttu, mitä hän sanoi, oli, että saisit ehkä vähän tyytymätön joihinkin aspekteihin tässä suhteessa. Niin mä haluan nyt soittaa ja varmistaa, että onks tää totta. Aika kauan kestää. Eikä. Joo, ei katsi. Ollaanko me menossa naimisiin kohta? Kai sit. Aha, okei.